Mä oon aloittanut työharjoittelijana aikanaan eläinkaupassa ja tehnyt vuoden ajan 2 päivää viikossa työharjoittelua ja siitä sitten sain kesätyön eläinkaupassa ja siitä tietysti sitten lähti ihan tämä eläinkaupan työntekijän ura, että siitä sitten jäi ihan vakituiseen työhön ja sitten paikkakunnan vaihdoksen kautta tulin tänne Jyväskylään ja sitten noin 10 vuotta on nyt eläinkaupassa ollut töissä ja no, vähän reilu vuoden nyt sitten yrittäjänä tässä Reporangassa, että semmoinen on, että suurin osa varmasti työllistyy tälle alalle just nimenomaan harjoitteluiden kautta, koska täällä on paljon harjoittelijoita ja sitä kautta ne työpaikat sitten aukeaa, jos aukeaa. Että. Kun perheeseen lähdetään miettimään lemmikkieläimen hankintaa, niin mitä kannattaa ensimmäisenä ottaa huomioon? No ensimmäisenä varmaankin otetaan kaikkien nämä toiveet huomioon, eli keskustellaan perheessä, että minkälaista lemmikkiä halutaan ja mitä siltä odotetaan, että onko se joku tämmöinen pienempi eläin, mikä vaatii vähemmän huomiota vai sitten joku ihan isompi, mikä mahdollisesti elää pitkään ja on hyvinkin tiiviisti siinä perheen arjessa sitten läsnä, että kaikkien mielipiteet on hyvä ottaa huomioon ja tulla semmoisen yhteiseen tulokseen siitä lemmikin hankinnasta sitten, että se on kaikille mieluinen. Mitkä asiat vaikuttavat siihen, mikä lemmikki perheeseen sopii? No ainakin ajan käyttö, että kuinka paljon siihen on valmis niin kuin aikaa käyttämään. Ja tietysti tila on myös semmoinen, että eniten lemmikkejä varmaankin luovutaan tilan ja ajan puutteen takia nimenomaan. Että tietysti ne on semmoisia asioita, että otetaan huomioon ne lemmikin tarpeet ja niitä sitten huomioon ottaen, niin valitaan sitä lemmikkiä sitten, että mihinkä pystytään sitoutumaan. Mitkä ovat niin sanotusti helppohoitoisia lemmikkejä ja mitkä vaativat enemmän hoitoa sitten? No helpompia ehkä on ihan nuo pienet hamsterit ja hiiret esimerkiksi, millä on oma tuommoinen häkki ja ne viettää suurimman osan ajasta siellä. Et se riittää, kun niitä päivittäin vähän tarkistelee, että on ruokaa ja vettä. Ja tietysti vähän sitten haastavampia on esimerkiksi niin kuin koirat tietysti ja kanitkin vaatii jo enemmän tilaa ja aikaa sitten omistajaltaan. Ja sitten on tietysti jyrsijöistäkin tämmöiset kuin dekuut ja chinchillat, mitkä on kyllä vaativampia hoidokkeja sitten, kun vertaa esimerkiksi niihin helppoihin hamstereihin. Että kaikkein tärkeintä on se lajista ottaa selvää sitten, että mitä on hankkimassa. Niin. Monet lapset haluaa tietenkin oman lemmikin, niin minkä ikäinen lapsi on kyllin vanha saamaan oman lemmikin? Onko siihen jotain ikärajaa niin sanotusti? No en ehkä sano sitä ikärajaa välttämättä, että tietysti vaikuttaa vanhempienkin innostus siihen asiaan, että kyllähän ihan pienetkin lapset voi jo osallistua jollain tasolla siihen eläimen hoitoon, mutta kyllä niin kuin vanhempien läsnäolo on tärkeää siinä lemmikin hoitamisessa, kun lapsista puhutaan, mutta kyllä tuommoiset kouluikäiset jo ihan hyvin osaa ottaa vastuuta myös sitä eläimen hoidosta, mutta aina on sitten vanhemmalla se viime kädessä se velvollisuus kahtoo, että kaikki sujuu siinä lemmikin hoidossa sitten hyvin. Että, mutta kyllä pienetkin voi jo osallistua vanhempien avustuksella siihen niin ihan mainiosti. Mitkä tällä hetkellä ovat suosituimpia lemmikkieläimiä? No ehkäpä se hamsteri on varmaan se kaikkein suosituin kyllä. Että toki kanit on myös aika suosittuja ja marsut, mutta hamsteri on varmaan lukumäärältään se kaikkein suosituin kyllä. Voi tulla välillä tämmöisiä vähän buumeja, että joku uusi eläinlaji saattaa olla nostaa hetkellisesti suosiotaan, mutta kyllä se varmaan se helppohoitoisuuden takia se hamsteri on varsinkin lasten keskuudessa se kaikkein suosituin, että se on kyllä ollut varmasti aika lailla aina, että ei siihen suuria muutoksia siihen tuskin on tässä ajan saatossa tullut ja tuleekaan. Että. Kani nyt on näistä pienistä lemmikeistä sitten semmoinen, joka vaatii jo vähän enemmän tilaa ja omistajansa huomiota, että niillä saa olla tilavan kokoinen häkki ja mielellään päivittäin sitten ihan sitä vapaana juoksutusta. Ja kani on myös semmoinen, että vapaana ollessaan se saattaa sitten vähän kokeilla hampailla eri paikkoja, että tietysti voi olla
vaarassa sitten, että saattaa vähän sähköjohtoja pureskella tai tapetta ja maistella, että semmoiset asiat kannattaa sitten ottaa huomioon, kun kania lähtee hankkimaan, että se ei ole pelkästään häkkieläin, että sitä pitää päästä just päivittäin vapaana juoksentelemaan. Heinä on nimenomaan siinä ruokavaliossa tärkeä kanssa, että allergisille monille niin ei sit kani sovi, että silloin tietysti pienemmät niin kuin hamsterit tai joku muu voi vielä mennä hyvinkin ja nuo eksoottiset eläimet, mutta että kani sit saattaa myös allergiaa aiheuttaa, jos siihen on taipuvainen, että se puremaa. Mutta kani on kyllä muuten ihan kiltti lemmikki yleensä ja siitä on ihan seuraakin sitten ihmisille, että ne kyllä oppii tunnistamaan hoitajansa ja Hyvin sitten sopeutuu tähän perheen arkeen monestikin ja saattaa kulkea perässä ja olla ihan semmoinen seurallinen otus, mutta hivenen vaativampi kuin sitten joku hamsteri esimerkiksi. Mitä kaikkia tuotteita ja palveluita lemmikkitalo tarjoaa asiakkaalle ja missä kaikissa tilanteissa voi kääntyä ammattilaisen puoleen? Meillähän löytyy niinku ruuat ja tarvikkeet ihan lähes kaikille lemmikkieläimille, eli koirille, kissoille, jyrsijöille, linnuille, sitten nuo akvaariopuoli, eli ihan akvaariot, akvaariokalat, ruuat ja tarvikkeet niille myös. Sitten on nuo eksoottiset eläimet, eli matelijat löytyy ja niille sitten tietysti kaikki tarvikkeet ja ruuat myöskin, eli hyvin kattavasti niin kuin laaja valikoima tämmöisiä tarvikkeita näille peruslemmikkieläimille kyllä. Kaikissa niihin liittyvissä asioissa voi kyllä sitten tietysti kääntyä meidän puolelle. Että aina ei välttämättä löydy kerralla kaikki oikeat vastaukset ja näin, mutta aina voidaan yhdessä sitten miettiä ja pohtia niitä eläimen hoitoon liittyviä asioita ja kysymyksiä. Että monenlaisissa asioissa voi kyllä meidän kanssa tulla juttelemaan.